Tämä Karlan peräkärry on ollut tosi kovalla käytöllä. Alle kahdessa kuukaudessa mä oon saanut yli 4000 kilometriä mittariin tolla. Joten tässä videossa mä kerron vähän lisää näitä mun kokemuksia tosta Karlan peräkärrystä tarkemmin. Eli aloitetaan siitä hinnasta, koska siis halpahan tuo ei oo niin millään tasolla. Mutta tosiaan tämä siis kuitenkin korvaa periaatteessa kaikki mun tarpeet autoilulle. Eli ennen mä Välillä vuokrasin tota, pakettiauto esimerkiksi päiväksi käyttöön, että mä sain siirrettyä, jos mulla oli jotain niin kuin painavempaa tai isompaa tavaraa, joten nyt tavallaan tämän avulla mulla ei ole enää ollut tarvetta sille ollenkaan, joten mä sanoisin, että nyt näiden niin kuin kahden kuukauden ajojen perusteella, niin... Olisikohan se ollut suurin piirtein kolme pakunvuokrausta ja sitten niihin sisältyen bensat. Eli about 650 tullut säästöä jo nytten. Mutta okei, okay, tavallaan mä olin kyllä tietoisesti siis jättänyt asioita siihen, koska mä tiesin, että mulle tulee toi peräkärry, niin mä en ollut sitä varten vuokrannut sitä pakettiautoa niin kuin aikaisemmin. Uh, joten tavallaan nyt myös sen kautta mulla on tullut paljon enemmän kilometrejä kuin ehkä normaalisti tulisi. Mun Karlan yhdistelmähän maksaa 4800 euroa ja, ja tavallaan iso osa on myös tuo metalliboksi. Eli se tuo siihen hintaa lisää tavallaan 1300 euroa, muistaakseni suurin piirtein. Uh, mä kerron siitä vähän tarkemmin mun suunnitelmista, että miksi mulla edes on tommonen metalliboksi siinä. Mutta uh, siis suurin syy ylipäätänsä, niin kun, että miksi mä päädyin tähän Karlan. Uh, Niinku peräkärryjärjestelmään, ää, niin oli se, että ylipäätänsä siis siinä on kolme rengasta, niin ne siirtää sen painon paljon tasaisemmin maahan kuin esimerkiksi vaikka noin kaksi renkaiset. Ne voi hirveän helposti altistua silleen, että ne alkaa niin varsinkin jos menee yhtään kovempia vauhteja, jos se paino ei ole jakautunut siellä sisällä tasaisesti, niin tässä ei ole ainakaan mitään semmoisia ongelmia. Mutta se kaikista suurin syy ehdottomasti oli siis se, että tuossa on semmoiset overrun jarrut, eli siis kun mä jarrutan pyörällä, niin toi vetoakseli menee vähän niinku sisäänpäin aktivoiden sen Karlan takaren olevat levyjarrut. Tämä siis periaatteessa tarkoittaa sitä, että tuo peräkärryn paino ei niinku välity ollenkaan siis siihen itse pyörään tai vaikuta siihen ohjattavuuteen käytännössä ollenkaan. Ö, paitsi no, vähän noissa jyrkissä ylämäissä kyllä jonkin verran. Mutta oikeasti siis se ero tämmöiseen jarruttomaan peräkärryyn on siis ihan valtava. Mä en olisi ehkä voinut edes ajatella, kuinka iso ero siinä oikeasti onkaan. Että siis tasaisilla ja alamäissä ajaessa, niin siis mä en ihan oikeasti edes tunne sitä peräkärryä. en huomaa, että mä vedän yhtään mitään, mikä ei todellakaan ollut, ollut sama kokemus noissa tyyliin jarruttomissa peräkärryissä, mutta... Sitten kun kulkee vähän noita jyrkempiä mäkiä, niin joo, kyllä mä silloin ehdottomasti tunnen sen, että mä vedän jotain siellä perässä, mutta se ei vaikuta silloin niin ohjattavuuteen vielä, mutta vasta sitten kun vauhti hiipuu siihen noin 15 kilometrin tunnissa ja siitä alle, niin sit kyllä pitää oikeasti alkaa vähän keskittyä enemmän siihen ohjaamiseen. Mulla nimenomaan, kun mulla on tuplamoottorinen sähköpyörä, niin siinä on just se, että se eturengas vähän tykkää vetää liikaa, niin siinä pitää olla kyllä oikeasti aktiivisesti messissä mukana, että ei lähde lapasesta. Mutta just nimenomaan pääsääntöisenä veturinahan mulla tässä on ollut tämä Valken H9 AVD, tuplamoottorinen sähköpyörä. Ja se tuokin mut sitten siihen, että jos sä harkitset tämmöisen ostaa, niin kyllä sä ihan ehdottomasti tarvit tosi tehokasta sähköpyörää. Koska siis jos sä aiot kuskaa jotain lähemmäs 200 kilogrammaa tavaraa tuolla, niin sä tarvit vaan yksinkertaisesti paljon tehoa. Koska siis mietin, että siis tästä valkeesta tulee noin 2600 wattia piikkitehoa, niin se on niin kuin siinä ja siinä, että jaksaako se niin kuin ihan kaikki ylämäkiä vetää ylös niin kuin täydellä kuormalla. Kyllä mä oon päässyt tähän mennessä kaikki ylös, mutta niin kuin siitä huolimatta niin kyllä se pistää mut vähän miettimään, että jos lähtis vaikka jonnekin Eurooppaan liikkeelle, siellä on paljon jyrkempiä ylämäkiä, mitä meillä täällä Suomessa on. Eli Mä en kyllä ole varma, että siis joku perus sähköpyörä, niin musta tuntuu, että se olisi ihan tuskissa vetää jotain tuommoista. Ja mä veikkaan kanssa sitä, että siis siinä tulisi niin paljon rasitusta sille moottorille itsessään, että mä veikkaisin, että siinä tulisi varmaan ongelmia suht nopeasti. Et Karla itsessään siis suosittelee vähintään 85 Nm vääntöä, mutta siis eihän se niin oikein anna mun mielestä hirveästi kontekstia niin kuin siihen, että kuinka paljon tehoa se ihan oikeasti tarvitsee 200 kg vetämiseen. Öö, siis joo, nykyään siis tästä on myös se uh, e-Karla-versio, joka siis tuo semmoisen 250 wattin alennusvaihteellisen moottorin tuohon eturenkaaseen, joka siis on kuitenkin Bafangin moottori, ja siitä tulisi 45 nm vääntöä 500 wattia piikitehoa. Se on paritettuna 48 voltin järjestelmään, ja sitten siinä on joku AES -n akusto, ei oikein sano mulle hirveämin mitään, mutta se aku kuitenkin on sille irrotettava, niin se on sinänsä ihan kätevä. Ä, mä sanoisin, että se e karla on ihan pakollinen päätös ottaa, jos sä haluat käyttää nimenomaan tämmöistä perus niinku peruskeskiömoottorisen sähköpyörän kanssa. Mutta mua kyllä jää mietityttää se, että miten toi niinku, toimii käytännössä. Että jos sä vedät jollain muulla kuin tuommoisella niinku, heikolla sähköpyörällä, että vaikka esimerkiksi tuommoisella valkella, niin onko se oikeasti edes hyvä? Miten, niinku, että tuntuu, että se niinku, toimii vaan nimenomaan sähköpyörälle, sähköpyörillä, missä on vähemmän vääntöä. Koska jos mä mietin niin kuin tässä valkessa, niin eihän se moottori avustaisi periaatteessa kuin vaan tosi harvaan, kun se pyörä menee alle 25 km tunnissa. Ja sitten siinä on myös vielä se, että äh, se karlassa moottori ei ikinä saisi periaatteessa kiihtyä kovempaa kuin se pyörä, koska muutenhan sitten se aktivoi ne jarrut, äh, niin sitten se moottori periaatteessa kuluttaa sitten niitä jarruja ihan turhaa. Et, et mä en ole, niin kuin ihan varma, että miten se käytännössä toimii. Mä oletan nyt, että Karla on miettinyt sen ihan loppuun asti kuitenkin, kun niillä on se tuote myynnissä. se varmaan todennäköisesti nimenomaan toimii parhaiten niille keskiomoottorisille pyörille, mutta tavallaan tämmöiselle mä en ole ihan varma, että näenkö semmoista etua siinä. Toki siinä Ekaros on yksi iso etu, mikä on pistänyt mut vähän miettimään, että jos mä ehkä sähköistäisin tämän, nimittäin siis siinä on peukalokaasu, mikä siis tarkoittaa sitä, että täällä voisi vetää omassa pihassakin tavaraa, esimerkiksi tosi painavaakin juttu, koska mulla on aika jyrkkä mäki tuossa keskellä tonttia, niin olisi tavallaan tavaroiden he siirtäminen helpompaa. Joten mä en ole ihan varma vielä, että lähdenkö mä siihen, öö, niin mä en oo sen takia sitten laittanut moottoria vielä tilaukseen, mutta se on niinku pyörinyt tuolla mun takaraivossa, että se ainakin kiehtoisi kokeilla, että miten toi sähköistys mahdollisesti toimisi ja onko siitä oikeasti niinku hyötyä. Öö, niin. Tavallaan E-Karla fiksaa sen ongelman tommosiin keskiomoottoriseen pyöriin siitä väännön puutteesta. Mutta mulle vaan niinku silti tulee mieleen. Et eikö se olisi niinku tavallaan kätevämpää, että olisi semmoinen oikeasti tehokas, vääntävä, tuplamoottorinen sähköpyörä, kun sitten taas se olisi niinku nimenomaan yksi järjestelmä mutta sitten sulla olisi niinku e-karlas oma ja sitten sähköpyörässä oma. Ja sit jos sulla on varsinkin keskiomoottorinen sähköpyörä, niin sit siinä on eri järjestelmä ihan kokonaan. Niin mä niinku oon varma, että se niinku lisää sitä kompleksisuutta aika paljon. Ja varsinkin jos ajat pitkiä matkoja, niin en mä tiedä, onko se ihan hirveän hyvä idea sit loppujen lopuksi kuitenkaan. Öö, toki jos sä oot valmis, niinku, että sulla on kaikki varaosat mukana, niin kyllä se varmaan sitten toimii. Mutta joka tapauksessa semmoinen siis kuitenkin on vaihtoehtona, mikä on ihan kiva. Öö, ja vaihtoehdoista puheen ollen, niin tästä tuli itse asiassa kaksi uutta mallia. Eli siinä on mini ja maxi. Ja se mini on niin kuin, ö, niin kuin 65 cm lyhyempi kuin mikä mulla on, eli se on vain metrin pituinen. Ja sitten on toi Maksi, mikä on sitten taas leveempi, mutta se on liian leveä Suomeen. Eli siis mun mielestä se Suomen laki sanoo, että se olisi niin kuin yksi metri oli se maksimin leveys, mitä sai olla, kun sitten taas toi Maksi on 115 cm leveä. Eli ehdottomasti mun mielestä kyllä paras hinta, kapasiteetti, suhde tulee niin tässä ihan normikarlassa, mikä mulla nimenomaan on. Öö, olenko biased, kun se on mun oma hehe, <lipilvies> maybe, mutta <lipilvies> joka tapauksessa se on aika kallis se miniversio silti, että se on reilusti, jos oli 2300 euroa ja siihen päälle alvit, niin kyllä se on aika tyyristä ja sitten siihen postit vielä, niin <lipilvies> ää, kyllä mä siinä vaiheessa mieluummin vaan, vaan vähän isompaa, mutta jos sulla on tarve semmoiselle tosi kompaktille, mutta kuitenkin isolla kantokapasiteetilla, koska siinä on edelleen kuitenkin 200 kg kantokapasiteetti. No on se sille ihan cool. Mutta joka tapauksessa semmoisia vaihtoehtoja nyt on tullut lisää. Tässä siis on 20 tuuman kokoiset renkaat ja näitä karkorenkaita on tässä koossa saatavilla tosi hyvin. Ja sitten on kanssa aika halpojakin, niin siinä mielessä musta tuntuu, että on ylläpito tulee ole aika halpaa. Tässä päällä mulla siis on toi alumiinilaatikko ja se on tilavuudeltaan 700 litraa. Mut mulle siis sen funktio on nimenomaan se, että se olisi niinku roadtrip-tavaroiden säilytykseen. 700 litraa on aika paljon pelkästään roadtrip-tavaroihin, mutta siinä on se, että kun reissussa pelkästään sähköpyörällä, niin sä haluat, että sulla on oikeasti kaikki tavarat kanssa mukana. Ja varsinkin, kun mulla on vähän tämmöistä Kiina-sähköpyörää, niin on ihan kiva olla kaikki varaosat ja kaikki muutkin semmoiset mukana. Mä siis haluaisin tehdä sinne sisälle semmoiset selkeät lokerot niin kuin eri tavaroille, että ne ei silleen niin heiluisi ja alan toinen toisiansa. Huomasin just tuossa, kun viimeksi, kun mä olin vähän ajelemassa, niin kyllä ne aika helposti siellä lähtee sitten liikkumaan, niin se olisi kiva, että kaikki tavarat vaan pysyisi siellä paikallaan paljon paremmin. Et, ö, mä ainakin aion siis sisustaa sen tuommoisella niinku, kankaalla, mitä on niinku, tarkoitettu niinku, karavan ja autojen niinku, semmoiseen verhoiluun. Öm, eli jos sulla on siis jotain ideoita, öö, miten mä voisin tehdä ne lokerikot, mä oon niinku miettinyt vaneriin, mutta en mä tiedä, onko se niinku paras ratkaisu. Vanerikin on vähän silleen, niinku, että tietysti on vähän painavaa, että en mä tiedä, olisiko pleksi vähän kevyempää, öö, en mä tiedä. Joten ideoita ottaa kyllä ilomielin vastaan. Mulla olisi siis todennäköisemmin tulossa Eurooppaan roadtrippiä näillä näkymin tuossa varmaan seuraavan vuoden alkupuolella. Että mä yritän niinku katsoa sitten, että jos mä saisin ton Aniokin toimimaan siihen mennessä, että mä en usko, että mä haluan lähteä tällä valkealla liikkeelle. Ä, tavallaan mä en ole ihan varma siitä runkokestävyydestä. Silleen, niin kun, kyllä se nyt on kestänyt hyvin, mutta just se, että mä haluan sen maksimaalisen turvallisuuden sitten jollain 10 000 kilometrin sähköpyöräreissulla, niin ä, silloin mä ehkä mieluummin taipuisin siihen anio jokin puoleen, ö, mut tavallaan siis molemmissa pyörissä olisi kuitenkin edessä todennäköisesti moottoreiden vaihto, eli siis näissä on alennusvaihteelliset moottorit, niin mä haluaisin varmaan vaihtaa ne ihan suoravetomoottoreihin, ö, ihan vaan siis kestävyyden takia, ja sitten kun lähtee pitkälle reissulle, niin se on vaan yksinkertaisesti luotettavampaa, ja sitten niissä on myös noin lämpösensorit, niin mä ylipäätänsä näen, mitä siellä moottoreissa tapahtuu, kun näistä taas ei ole, niin se olisi Ollaan. turvallisuuskysymys ylipäätänsä, että ei ole ihan kiva, jos moottori kärähtää ja saat jossain alpeella tyyli. mitä se sitten I don't know. Tässä siis oli vähän mun mietteitä ja kokemuksia Karlasta näiltä kuluneelta 4000 kilometriltä. Joten hei, kiitos sulle tämän videon kattamisesta. Jätä ihmeessä kommentteja, jos sulla jotain kysyttävää tulee tästä, niin ei mulla muuta, että kiva päivä jatkoa sulle ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!